Services Release Manager, palveluiden vapautuspäällikkö vapaasti käännettynä. Mun tärkein työtehtävä on koordinoida veikkauksen tekemisiä niin, että yhtäaikaisten tekemisten määrä on hallittavissa. Se, että on mukavaa porukkaa, vaikuttaa siihen, että ensinnäkin jaksaa tulla aamulla töihin ja siihen, että jaksaa tehdä pitkiäkin päiviä. Veikkauksen tekosastolle kannattaa hakeutua töihin, koska meillä on hyvät ja osaavat kollegat ja erittäin mielenkiintoinen teknologiastack.